puhuttiin noista tehtävistä, niin siihen liittyy sitten tommonen moduli kuin tapahtumat, niin kerrotko siitä? Siinä voidaan määrittää erilaisia tapahtumia. Esimerkiksi jos kun meillä on alueet käytössä, me voidaan määritellä että sääntö, että pitää kiertää yhtä kohdetta 3 kertaa vuorokaudessa siinä ajanvälissä ja sitten, että kierroksen pituus pitää olla X minuutteja. Niin sitten jos se ei toimi sen mukaan, niin saadaan automaattihälytys siitä esimerkiksi. Puhutaan vartiointiliikkeestä, niin yksin työskentely on paljon, niin onko tästä Ecofleetissa siihen yksin työskentely jotain? Joo, siinä on sillä tavalla, että meillähän on toi hälytysten vastaanottosofta ja meillä on niiden välissä sitten Ecofleetin ja tämän Softguardin välissä meillä on rajapinta. Ja jos joku painaa GPS-pohjasta hätäpainiketta, niin sitten näkyy automaattisesti tässä sitten, missä se nappi sijaitsee. Samalla tavalla kun tulee normaali hälytys, niin operaattori lähettää sen lähimpään piiriautoon ja ne sitten laittaa samalla tavalla, että navigoi kohteeseen, niin se sitten Google Mapsin kautta niin lähettää sen vartijan siihen pisteeseen, missä se hätäpainikkeen sijaitsee.